Strategian kiteyttäminen tekstimuotoon one-pageriksi ei ole helppoa, mutta tehtävissä kun vaan osaa yksinkertaistaa. Mutta sen jälkeen, miten muistan strategian? Vastaus, kuvita se. Tässä miten. Esimerkiksi olemme haastamisen ja kiteyttämisen kautta löytäneet 3 läpimurtoaluetta, joihin on pantava paukkuja. Pitää hankkia huikea, nopea kasvu, sen symboli voisi olla raketti. Yksi liiketoiminta-alue kaipaa perustavaa laatua olevan turnaroundin, symboli voisi olla lapio. Lanseeramme uuden hittituotteen Kaukoitään, sillä symboli voi olla tähti. Ja näille otsikoksi yrityksen merkitys. Esimerkiksi autamme asiakkaita luomaan itselleen paremman arjen, symboli, aurinko ja talo. Ja sitten vielä värität kuvan, niin kyllä muistuu. Strategia voi olla valokuvia tai vain symboleja, kunhan ovat asialle merkityksellisiä. Tee teksti one-pagerin rinnalle kuva one-pageri. Sen muistaa. Katsokaa sitä johtoryhmän kanssa jatkuvasti. Laita se esimerkiksi oman puhelimesi lukitusnäyttöön. Silloin se iskostuu. Wow!